Kuinka mä olen lentokoneesta joskus myöhässä? Okei, kuinka mä olen lentokoneessa? Pakko vaan kysyä, koska mä olin Imatralla keikalla, niin siellä ei vaan oltu. Joo, jos se se. No nyt te kyllä menis sanomaan. Kerran kyllä yhden näin, mutta kyytiin en kiivennyt. Aina on joku myöhässä lentokentältä. Siellä on aina oikeasti joku metrimake menossa väärälle portille. Silleen, jaha, mihinkään mä menen? Menkää mä tonne? No joo, mä menen tästä tonne. En tiedä, joo, tänne. Ihan samasta siellä on kiinalaisia. Silleen, what you got? Lentokone. Tossa meidän pitää olla. Voi vittu. Sitten siellä on venäläisiä. Turiska bulunjus. Eikä kukaan puhu venäjää. Tuli ihan olla hotellissa, kun ne tuli siihen silleen. Raska bulunjus. Sorry, I don't speak any spataluska. Oikeastaan. Хада борошню долыгыл система дагайсы. Туришне дорыл кашмылары. Toilet. Onko kukaan naisista ollut myöhässä koskaan lentokoneesta? Muutama. Se on ihan hienoa. Mä en tiedä mitä siinä tapahtuu. Ehkä. En ole varma, mutta ehkä voi olla kotona siellä silleen, niin kuin mä en tiedä, sillä lailla sukuus oli ok siellä. Niin, odotatte siellä. Mä en tiedä siellä niin kuin kotona silleen. Tää on siis hiusten kuvata. Jossain mun piti olla. La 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 la. Ei. Ja noin vasta pikkuhousut noin. Mies odottaa pihalla navigaattori kuumana siellä. Naisten herrat, ilo esitellä. Musta Kaapu, hyvää huomenta. Huomenta, huomenta. No niin. Miten sä oot ammatilta sitten? Ihan rikollinen.